Hyvät ystävät, torstai terveiset eduskuntatalolta. Tämän viikon suuri surullinen asia on ollut kouluampumistapaus Vantaalla, jossa 12-vuotias poika ampui oppilaan, 12-vuotiaan myös saman luokan oppilaan hengiltä, ja siellä on kaksi oppilasta vielä sairaalassa hyvinkin vakavassa tilanteessa. Kiusaaminen ja erityisesti koulukiusaaminen on ollut pinnalla pitkään. Ja tunnistan myös, että poliisin tietojen mukaan tässä tapauksessa on kysymys myös kiusaamisesta. Me kaikki tiedetään, että ihmisiä kiusataan varhaiskasvatuksesta saattohoitoon asti, heitetään mukaan vähän läppää ja kiusataan. Tämä ampuja oli tullut tammikuussa uuteen kouluun ja tällainen tilanne itsellenikin on kohtuullisen tuttu, koska tulin sieltä Oijärveltä, jossa olin sijoitettuna ottopoikana niin Ouluun vuodenvaihteen aikana tammikuun alussa opiskelemaan Pohjankartanoon ja ensimmäinen välitunti alkoi landepaukku, lehmän paskaa kengissä. Minä olin vahva nuori mies ja hoidin asioita ehkä huonosti, mutta kiusaaminen loppui aika lyhyen, mutta jonkunlainen eristäminen siinä tapahtui siinä yhteisössä. Eli tämä tilanne on mulle tuttu. Itse olen ollut myös kiusattu, mutta myös kiusaaja. Tunnistan, että molemmat puolet tarvitsevat, myös kiusaajat, apua, mutta syyllisiä on hirveän vaikea etsiä näissä asioissa. Mutta minä olen kaikki tehtävä. Kaikki, mitä ikinä voidaan tehdä tuon asian eteen, että tässä yhteiskunnassa vähennetään kiusaamista, otetaan äärimmäisen vakavasti kaikki kiusaamisilmoitukset ja oletukset. Ja otetaan niihin myös aikuiset ihmiset mukaan ja käsitellään asia viimeisen päälle. Minä olen vuosittain laittanut useita kertoja, että kiusaaminen tappaa. Näin on käynyt ja näin käy valitettavasti. Eli puhutaan äärimmäisen vakavasta asiasta, johon meidän kaikkien tulee puuttua. Ei kertoa omia niinkään, vaan niin, että saadaan kiusaamista vähennettyä tässä maassa. Se on yksi iso ykköstavoite ja asia. Tällä viikolla, tänä päivänä erityisesti, on opposition kyselytunti, josta tiedätte, että hallituksen edustajat eivät hirveän paljon käytä kysymyksiä kysyen omalta ministeriltä, että mitä hienoa ja mahtavaa ollaan saatu aikaiseksi, vaan opposition röykyttää ja muistetaan aina, että opposition tärkein tehtävä on saada kaadettua hallitus. Ja tänä päivänä myös röykytystä tulee, mutta meidän ministerimme ovat valmiit. Ja kaksi isoa asiaa, kaksi isoa lakia. Toinen on työrauhalaki. Tällä hetkelläkin ollaan lakossa. Ammattiyhdistysliikkeet tekevät vahvaa työtä sen eteen, että saadaan tuhottua tämän maan kilpailukyky ja saadaan yrityksiä konkurssiin. Ja lisäksi saadaan ihmiset kärsimään näistä lakoista. Eli äärimmäisen harmillista ja ikävää työtä he tekevät, sillä hallitus on ilmoittanut, että me toteutamme hallitusohjelmaa. Piste. Tätä maata ei johda ammattiyhdistysliike, eikä heillä ole minkäänlaista veto-oikeutta. Toinen tärkeä laki työrauhalain lisäksi on rajalaki. Tiedetään, että lumi vähenee ja väki itärajan takana lisääntyy. Itäraja on toistaiseksi suljettu ja se on iso juttu. Näin pitää olla. Kiitoksia kaikille ja ei muuta kuin erinomaista loppuviikkoa. Itsekin palaan Ouluun huomenna ja lauantaina on vierailuvuorossa Rahe.
mutta nähdään. Iloisiin kuulemiin ja näkemiin ja käydään ulkona liikkumassa. Siellä on hieno keväinen keli näillä.